Tervetuloa tänne zombien keskelle seuraamaan Terrori Hardcore-lespeleitä. Ja jatketaan edelleen vasemmalla. Se on näköjään aamukin sitten taas. No ei. Ja siitä alkaa corruption. Vasta nyt kasvanut paljon näitä piikkiköynnöksiä. Ne on vähän sen tiellä. Joo, siellä on vissiin kaksi devouraria nyt. Tai sitten vain yksi. Tai se toinen ehkä saattoi kadota johonkin. No, en näistä nyt pääse eroon millään. Jos sais edes ton devourerin tuolta tapettua, niin taisi vähän helpompaa. No niin. Mm.
Päästiin siitä ohitte. Sitten jos ei hypättäisi tohon kuiluun, niin päästään jatkaa. Noni, se oli Corruption, oli siinä. Tosin noita kyllä lentää tuolta niin kauan, kun me ollaan sen lähellä vielä. Jopa korkea mäki. Jaha. Tää on mielenkiintoista. Nahaneksen koukku pääsee hyvin liikkumaan ympäri tässä luolassa. Jos tää nyt luola oli olevina. Jaha, meteoriitti. Oho, mä pystyn kaivaan sitä tällä. Kaivetaas vähän. Noitakin oli jotenkin muutettu näitä meteorheadeja. Olisiko ne tehnyt enemmän damagea? Ja pienempi defense. Tai jotain vastaavaa. No sen näkee sitten, jos ne pääsee lyömään. Auts, 29. Ehkä ne on pikkasen nostanut tuota. Mä en oo tosiaan yhtään Shadow Warpia vielä tuhannut, mutta tänne on silti pudonnut ainakin yksi tai kaksi meteoriittia. Thank you.
noita Meteor Headeja tulee niin kauan, kunnes tässä on enää 50. Tai alle 50. Meteorite... palasta jäljellä. No, onneksi näiden defense on vissiin pienennetty. Ne hajoaa helpommin tällä kultahakullakin. Meteor headit siis. Jos mulla ei olisi näitä obsidian skulleja täällä, tai yhtäkään obsidian skullia, niin mä en pystyis käveleen tässä meteoritella ollenkaan, tai ottais siitä turpaa. Yksi hyvä tapa, jos ei halua kaikkea kaivaa tällain näin, niin mä mun ekassa läpipeluussa, tai no, jos nyt tätä voi sanoa läpipeluuksi, kun tässä voi päästä mitään läpitte, mutta kuitenkin kaivoin näitä meteoriteja dynamiitilla. Jos laittaa oikeaan kohtaan, niin sillä saa aika paljon tätä orea kerralla pois. Voi saada niinkin, että näitä ei tule yhtään näitä meteoriteja. Jos hyvin laittaa. Mutta dynamiitti on aika kallista tähän hommaan. Tosin mulla ei ollut silloin yhtäkään obsidian skullia, niin mun oli vähän pakko tehdä silleen, kun en pystynyt kaivaan tätä muuta. Tykkään tästä äänestä, minkä nämä meteorit ja heidät päästää, kun ne poksahtelee. Kun on ilotulikset.
Se on kyllä paha, jos jää näiden keskelle, kun ne tekee niin paljon damagea. Se lähtee HP:t nopeet. Tässä ollaan muuten noitten knockbackiäkin, eli kuinka paljon noi lentää taaksepäin, kun niitä lyö, niin muutettu jotenkin. En sitten muista, että nostettiinko sitä vai tiputettiinko sitä. Ouch, ouch. Joo, sieltä tulee sitten zombejakin kohta varmaan. Nyt vissiin loppu noin meteorhäidit. Kerätään loputkin, näistä voi saada tehtyä jotain kivaa. Kun nyt kerran satuttiin paikalle. Ja tossa on vissiin viimeinen. Siellä on tossa tähti, jossa on.
siinähän se oli. Sieltä saisi sen mana-krystallinkin tehtyä, mutta... Mennään nyt vähän eteenpäin. Siellä näyttäisi olevan jungleja. En tiedä sitten mitä... Jaa, siellä on corruptioniakin. Siis niinku... Neljäs corruptioni. Jaa, en oo tiennyt, että niitä voi tulla neljä. No sieltäpä tulee väkeä nyt. Kunnan bileet. Se on nyt kyllä joku väliaikaisen bassin paikka tähän kohtaan. Joo. Siinä tosiaan on siis se corruptioni tossa. Sen junglen päällä vissiin. Ja mä haluaisin päästä sinne underground jungleen. Mutta corruptionista mä en oikein pääse alas, niin meidän täytyy kaivaa tästä, jos me halutaan päästä sinne underground jungleen päin. Mielenkiintoista musiikkia. En oo kuullut tämmöstä aikaisemmin. Onkohan tää joku jungle musiikki? Oho. Tosikin voi käydä huonosti. Kurkataas vähän tänne junglen puolelle siltä. Joo, tässä on tosiaan corruptioni heti. Jäi nyt vähän ankeeks kyllä tää jungle.
Voisi tehdä tähän pientä keinotekoista junglea, jos tosta saisi jatkettua, onkohan mulla on vaan 15 muuta. Mutta kuitenkin. Mutta se menee nyt ensi jaksoon, jotenka tältä kertaa.